Ja tervetuloa tähän uudelle YouTube-videolle. Tänään vastataan teidän lähettämiin kysymyksiin liittyen kahvilaan. Tätä on odotettu pitkään. Mikä fiilis? Hyvä fiilis. Me mennään tällä hetkellä kuvaamaan teille kahvilan Q&A-videota, jota on pyydetty tosi paljon. Joten mennään tänne päin. Tänään me vastataan kaikkiin niihin kysymyksiin, mihin te olette aina halunnut meidät vastaukseen. Mennään videon pariin. Mä tehdään vähän laittomasti tällä hetkellä. Päästiin toiselle puolelle. Jos tähän tulee 2000 tykkäystä, niin mä hyppään tästä tonne. Tuplavolt. Parastahan tässä on se, että täällä alkaa ukkostamaan. Täällä jyrisee koko aika. Täällä ukkostaa jo. Teitä on tullut satoja kysymyksiä Instagramiin. Jaakob Rissanen ja mikä sun IG on? Rita P. Kannattaa käydä seuraamassa, jos et vielä seuraa. Lähdetään täältä ihan alusta liikkeelle tästä ylöspäin. Aiotteko montakin kesää pitää kahvilaa vielä auki? Tuli Issi vähän likainen. Tässä on semmonen juttu, että mehän ei oikeasti tiedetä, että pidetäänkö me kahvilaa, miten pitkään. Että me mennään aina kesä kerrallaan, ei tiedä tuleeko enää ensi kesää. Mä en itse henkilökohtaisesti tällä hetkellä usko siihen, että me tullaan enää ensi kesänä pitämään tätä ronttapuistoa, koska meillä on jotenkin elämänsuunnitelmat tällä hetkellä ainakin menossa toiseen suuntaan. Ja te päästi kyllä siihen juttuun mukaan. Se on tosi isoja juttuja. Tulee tapahtumaan. Kaikkea on suunnittelupöydällä. Paljon siistimpiä ja isommalla levelillä mennään tulevaisuudessa eteenpäin näillä näkymin. Missä päin Suomea teidän kahvila oikein on? Varkauden, Kuopion ja Joensuun keskiössä. Luostarintie 78 voit kirjoittaa Googleen, karttaan tai ronttopuistokafeen, niin löytyy. Ostatteko aina itse paakelit, mitkä syötte, vai syöttekö vaan ne ylimääräiset, mitkä jää? Me syödään ne yleensä ylimääräisiä. Joskus, jos on ollut ihan superkova nälkä, niin mä oon saattanut syödä jonkun yksittäisen tuoreenkin, mutta yleensä en. Mäkin otan yleensä sellaisia, jotka on niinku myyntikelvottomia, et jotka on niin vaikka edellispäivä, niin saatan syödä pois ennemmin kuin heitän roskiin. Tai sit me annetaan joillekin meidän läheisille niitä tai työntekijähallusyyvä välillä tai mitä vaan, niin ennen me ei olla ikinä heitty hukkaan beikeleet tai sämpylöitä, vaan me aina annetaan ne eteenpäin. Me ei saada myydä niitä tietenkään enää, mutta ei myöskään haluta heittää roskiin. Mikä on parasta kahvilan pitämisessä? Mun mielestä parasta on ehdottomasti se, että näkee teitä seuraajia. Se on hauska jotenkin nähdä, miten eri tai niin kuin iso skaala erilaisia ihmisiä meitä seuraa. Et on ihan nuoria, 10-vuotiaat, mutta sitten on myös niitä 70-vuotiaita, jotka seuraa. Ja se on ihan parasta nähdä niitä kahvilassa ja jutella teidän kanssa. Toi on kyllä totta. Tuossa tulee semmoinen niin kuin hyvä fiilis itselle, että että sä tykkäät siitä, mitä me tehdään niin kuin me just näistä videoista ja niin kuin, jotenkin kun näitä videoita tekee, niin ei edes tunne, tai ei ole semmoista tunnetta, että joku näitä oikeasti kattoo. Koska ne on vaan periaatteessa, kun sä meet puhelimella kattoo analyysejä, niin ne on vaan kumminkin lukuja. Et sitten kun mä oon tuolla kahvilassa, sinne tulee konkreettisesti niitä meidän ihmiset kattoo näitä videoita, niin sit se aina sellainen, että hetkinen, aina että kattoo niin kuin näin moni ihminen, että mistä näitä ihmisiä oikein riittää. Et tuntuu, että tuolla kahvilassa on käynyt jo kaikki meidän seuraajat. Musta tuntuu siltä. Paljonko asiakkaita käy päivässä? Sanoisiko, että keskimäärin ehkä 100? Maksaja. Niin. 50. Siis 100. Ehkä 100 ostoa tulee. Joo. Riippuu päivästä ja onko arkipäivä vai viikonloppu, mutta silleen, että kyllä sinne joutuu tekemään töitä. 100-200 siihen väliin. Se on tosi vaikea sanoa. Riippuu päivästä. Jep. Saako mökkeihin ottaa koiran? Saa yhteen mökkin vain. Joo, meillä on yksi mökki semmonen, missä on eläimet vapaasti ollut, että sinne pääsee kyllä eläimen kanssa. Kahteen mökkiin ei saa tulla eläimiä. Onko kahvilan ylläpitäminen ollut henkisesti tai fyysisesti rankkaa? Jotenkin musta tuntuu, että tää kesä on niin paljon kevyemmin mennyt mitä viime kesä. Et jotenkin, en mä tiedä, johtuuko se siitä, että viime kesästä on oppinut, osaa tehdä asiat järkevämmin ja helpomman kautta. Mut se saattaa just vaikuttaa siihen, että tää tuntuu ehkä kevyemmältä kuin mitä viime kesä. Niin ja ehkä viime kesän nähden, niin me otettiin liian paljon ulkopuolisia paineita, eli mitä meistä puhuttiin muualla ja
me otettiin kaikkea sitä, että me oltiin vähän myöskin epävarmoja siitä, että mitä me itse vähän niin kuin tehdään, koska se oli uutta meillekin. Ja sitten tuhannet ihmiset, kymmenet tuhannet ihmiset seurasi, tai sadat tuhannet ihmiset seurasi koko ajan ruudun läpi meidän tekemistä suurennuslasin kanssa ja jokaisesta jutusta. Niin sitten se toi myös vähän semmoista painetta, mutta sitten tänä kesänä me ollaan jotenkin niin varmoja meidän tekemisestä, että ei ole mitään sellaista painetta enää, niin sitten sekin helpottaa meidän elämää. Mutta fyysisesti ei ole ollut mun mielestä kyllä rankkaa. Sullakin varmaan vähän helpompaa kuin viime kesänä, kun sä olet ihan viimeisellä raskaana. Niin joo, se on hyvä aloittaa tolleen, tiedätkö, ihan niin kuin ääripäästä, niin kaikki muu tuntuu sen jälkeen helpolta. Yes. Paljonko mennyt rahaa kahvilaan? Mitä mä katsoin just niin kuin toukokuussa, niin meillä meni about 11 tonnia oli menot kahvilaan. Mistä ne 11 000 koostuu muuten? Tukusta. Kaikki maksut tehtiin silloin. No me ostettiin lampaat, lammasaidan tekijät tuli. Et se on niinku, se toukokuu on just se, milloin sun pitää sijoittaa siihen kahvilaan. Kesäkuu on vielä semmonen, että aika paljon menee menoihin, mut sit vasta heinäkuu, heinäkuussa vasta näkyy sitten se, mitä sä oot sijoittanut silloin, että sit se raha tulee ja sitä, niitä menoja ei ole niin paljon. Ja täällä oli monta kysymystä, itse asiassa, ollaanko me otettu lainaa ja kuinka paljon. Niin me ei otettu viime kesänäkään ollenkaan lainaa, eikä tänäkään kesänä ollenkaan, vaan meidän viime kesänä me aloitettiin sillä, että kahvilat meidän pikkusäästöillä perustettiin se. Me säästettiin joku 3 kuukautta siihen ihan hulluna ja me laitettiin kaikki rahat sivuun, mitä me oikeasti saatiin. Mulle tuli kysymys, mitä sä teet työpäivinä, jos Ryta leipoo? No mä hoidan lampaat, siivon mökit, saunan ja alavessaa. Sitä joutuu päivässä 3 kertaa varmaan käydä siistimässä. Ja mä hoidan puistoa ja sitä niin kokonaisuutta. Ja sit mä hoidan sometilejä aika pitkälti. Yleensä aamuvuoro on just semmonen, että leivotaan vaan ihan sikana. Ja iltavuoro on sit semmonen, kun sitä porukkaa alkaa tulemaan ja niitä myydään. Sä leivot, mä myyn periaatteella. Siis, niin. Et sä leivot ja sitten mä myyn sen jälkeen, kun sä oot leiponnut. Et aika 50-50 meidän työt menee, mut sit on tosi vaikea sanoa, että kumpi tekee enemmän työtä, koska molemmat tekee niin paljon töitä, josta ei niinku tee numeroa periaatteessa. Et niin, mullakin soi puhelin monia kertoja päivässä, asiakkaat soittaa, niin mä vastaan myös niihin koko ajan. Et vaikka mä oon Rytan aamuvuorossa ja mä oon vapaalla, niin mä saatan sitten näitä videoita vaikka editoida. Tai mä saatan puhua puhelimessa. Tai mä saatan tehdä mainosta johonkin sometileihin tai ihan sama mitä. Niin se on niin laajaa se työ, että se saattaa... Niin. Sulla on leipominen ja se niin kaikki mitä siihen aamuvuoroon kuuluu, just leipominen, kahvilan avaaminen ja kaikki tää on sun puoli. Mm. Mulla on sit se muu periaatteessa. Järjestetäänkö me kahvilassa mitään tapahtumia? No meillähän oli, alkukesästä oli kalakilpailut. Juhannuksena meillä oli sveitsiläisiä kokkeja tekemässä sveitsiläistä paikallista ruokaa siellä. Keski-eurooppalaista safkaa teki 7 kokkia. Se oli ihan sika hyvä tapahtuma. Mä tykkäsin siitä ihan sikana ja kaikki asiakkaat tykkäsivät. Siellä oli tosi paljon jengiä silloin. Ja itse asiassa 23. päivä tätä heinäkuuta me järjestetään kesäkirpparipäivä, jolloin saa tulla myymään sekä ostamaan vaatteita. Me ollaan myymässä kans meidän omia vaatteita siellä, joten tervetuloa sinne. Se on siis 12.6. se kirppari, eli 6 tuntia ja... Tulkaa sinne ehdottomasti. Kaikki paikalle. Kuka on ikinä varastanut mitään kahvilasta? Ollaan kyllä nähty, että niitä on hävinnyt. Ja me ollaan yksi varas saatu kiinni ja se tuli sitten maksamaan meille jälkeenpäin. Mutta siis joo, kyllä sieltä on hävinnyt karkkipusseja, ehkä enimmäksi ei mitään muuta. Yleensä ne on pikkulapsia, jotka nappasee siitä mutta jotain. Mutta en mä niinku halua silleen, että ne on varastanut, koska ei ne itse ymmärrä pakosti. Ei. Mutta siis... Yhden kerran kävi silloin yöllä semmoinen puuveistosjuttu, joka oli ihan superkallis. Meillä kävi semmoinen taiteilija siellä, niin tuli käynyt rikkomassa sen pesäpallomailla tai jollain, ja sitten meidän pihatuolit rikottiin. Ja sitten siinä kahvilan lähellä on semmoinen pikku mökki, ja sieltäkin oli käyty rikkoa jotain ikkunoita tai tälleen. Vaihdatteko ikinä rooleja kahvilatöissä keskenään, esim. Jaakob leipomaan?
Ei tuu tapahtuu. Mä en päästä Jaakoppia leipomaan, se on aivan ehdoton juttu. Jaa. Mä en kyllä haluaiskaan mennä leipomaan, koska mä en luota omiin taitoihini siellä leipomon puolella niinkään. Hei, mut haluatteko videon, että Jaakob tulee mun kanssa aamuvuoroon leipomaan? Joo, ei kiitos. Oikeesti, mun tekis mieli tehdä tästä video. Mä en osaa tehdä itselleni ruokaa. Niin, mutta mä opettaisin sua tekemään munkkeja. Kommentoi alas, jos sä oot samaa mieltä munkaa. Minne saakka olette vielä auki? Ehtiikö vielä elokuun puolella tulla käymään? Heinäkuu ja elokuun ensimmäinen viikko auki. Ainakin. Mikä on teidän suosituin kahvilatuote? Mitä menee eniten? Kahvia. Joo. Munkkeja. Vaakeleita. No munkki ja kahvi on semmonen niinku suosituin. No se on semmonen, mitä ehkä eniten ostetaan se kompo. Niin, mutta niitä menee eniten, siis niinku määrällisesti eniten. Jep. Mutta sitten, jos niiden lisäksi haluaa jotain muuta laittaa, niin on bagel ja makkaraperunat. Joo. Ehdottomasti. Meillä oli myös mansikkalimuja koko kesällä, mutta ne myytiin loppuun kahdessa viikossa. Et ne oli aika suosittuja. Ne oli kyllä suosittuja. Harmi vaan, että me ei saada niitä varmaan enää lisää. Mm. Onko teillä myynnissä edellisen päivän ylijäämiä leivonnaisia, vaikka 4 kappaleen busseissa? On. Itse asiassa me myydään kaikki edellisen päivänä leivonnaiset vähän halvemmalla busseissa. Munkit, voisilmapullat ja sitten korvapuustit. No, ja viinerit, mitä tahansa tämmösiä niinku pullia. Joo. Onko ikinä mitään ruokaa palannut tai mennyt pilalle, että on joutunut tekemään uudet ruuat? On varmasti. Joo, aamuvuorossa ainakin on tämmösiä kertoja, kun joku pellillinen pullia palaa tai mitä tahansa. Et sille on käynyt useammankin otteeseen, mutta... Ei oikeastaan niinku... Ehkä koko aika vähemmän, tiedätkö? Mulla ei ole oikeastaan ikinä mennyt mitään ranskalaisia hukkaan. No tai ei. Tollasia ei ole ikinä palannut, ei ole niinku mitään sellaista ikinä sattunut. Et niinku... Sen puolesta hyvä asia. Ehkä yleensin on just se, että joku unohtuu uuniin, jos sä oot vaikka asiakasta palvelija ja jäät juttelemaan, niin usein semmoisessa tilanteessa sitten tajuu, että ai mut niin. Mutta aika tosi harvoin. Jep. Onko teillä hygieniapassit? Meidän kaikilta työntekijöiltä sekä meiltä löytyy hygieniapassit totta kai. Se vaaditaan kahvilatyössä. Kuinka pitkäksi aikaa mökin voi varata itselle? No meillähän oli just semmonen niinku mökkiläinen, joka oli 2 viikkoa. Jep, et sen voi varata viikoksi, 8 päiväksi, 9 päiväksi tai 8 viikoksi tai 3 viikoksi. Jos haluu vaikka viikoksi, niin meiltä voi pyytää tarjousta siihen, että paljon olisi tämmönen. Et... Sovitun mukaan voidaan myös alentaa vähän hintaa pidempiaikaisille mökkiläisille. Ihanaa, jos sä oot kattonut videon tänne asti, kommentoi alas Ronttopuisto, jos sä oot... Vielä täällä päin. Mitä? Mut kiitos kaikille, jotka katsoitte videon tänne asti. Tää on tämmönen rehellinen Q&A-video. Me ei paljon säästelty, mitä me sanotaan, vaan me vastattiin kysymyksiin, mitä on tullut vastauksena. Rehellisenä vastauksena. Kiva, kun sä oot kattanut videon tänne asti. Tää oli nyt tässä ja me lähdetään seuraavaksi kahvilaan hommiin. Joten nähdään ensi videossa. Nähdään, se on. Moi moi! Hei.